Mitähän jos pelais pari erää pokeria, jos vaikka alkas ajatus juoksee? Pari nelosta. Anna nyt edes kolmas, että mä voin korottaa. No niin. Mitäs projekti täällä oikein meneillään? Grandiosa. Laitella. Ismo laitella. Pannaanko rahaa poikimaan? 30 euroa. Maritsein 150 peliä. Paska. Vaikutus niin suuren kuin Aion nimittäin viedä naisystävän Pariisiin yllätysmatkalle. Ja Pariisihan on tunnetusti kallis kaupunki. Sitä odottais tekee mieli ainakin torstai. Laitetaan kaikki punaiset. Kaakeleita. Ja punainen, sehän on rakkauden väri. Ossikään apanokseen. Pian se taas on, ja mä irrotan sen tulosta suurimman Helveti. 17 musta. henki. Grandiosa pizza perjantai. Grandiosa. No, tää oli vasta alkulämmittelyä. Korjaamaan Täytyy käydä Ja irtoo maasta taas. hakemassa seinästä lisää rahaa. Parempaa palkintoa ei olekaan kuin Osteri, Kyllähän sä, Katri, ymmärrät, että sä joudut tekemään hyvin yksityiskohtaista selontekoa poliisille.